Rallycrossin Suomen EM-osakilpailu on ajettu tänään Ahvenistolla. Jo eilen jaossa oli SM-pisteitä. Näin iloisesti suomalaisittain tervehti Ahvenistolla Ruotsin pää Reklund, joka johtaa Rallycrossin EM-sarjaa ennen tämän päivän kisaa. Mutta ennen näitä kansainvälisiä huippuja Hämeenlinnassa esiintyvät Rallycrossin kansalliset tähdet. Kaksilitraisten B-finaalin voittaja, sinisellä volkkarilla ajava Leif Liljegren, ei anna periksi A-finaalissakaan, vaan nappaa kolmannen sijaan. Toisena ruutulipulle ehtii kupsarjaa johtava Markku Koirikivi, finaalin voittaa Hyvinkään Janne Ahtovirta. Jos on ylivoimaa kaksilitraisissa, löytyy sitä myös SM-luokasta. Ja keveliin ei päästä muita lähellekään, aikaa jo pohjat tulevat lähes 1,5 sekunnin erolla. Muista sijoituksista sen sijaan riittää tiukkaa taistelua märällä ja malttia vaativalla pinnalla, joka pilaa monet hyvät yritykset. C-finaali kulkee lopulta Ari Ruopan tahdissa, nousu B-finaaliin ja 10. sija lopputuloksessa kirjataan hyvinkääläiselle päivän saldoksi. B-finaalissa saavat muut katsella Jari Hietalan takavaloja. Hietala nousee A-finaaliin taistelemaan koko kisan voitosta, mutta tällä kertaa ei vielä ollut Hietalan päivä. Ei ollut, kyllä Jakela on 100 hevosvoimaa enemmän kuin pikku eskortissa, että minun pelastus oli tuo sade. Finaalilähdöt ovat muuten mitä nautittavinta katseltavaa. A-finaali tosin hieman latistuu, sillä velin saa ajaa lähdöstä maaliin ilman minkäänlaista vastusta. No eihän mä nyt ylivoimainen ollut, mutta muut ilmeisesti kolisteli siinä takana, niin mä pääsin karkaamaan. Siinäkö se salaisuus on? No kyllähän se A-finaalisuusesti on, tai missä tahansa finaalissa, että keulamies pääsee karkuun, kun muut tenhuu keskenään. No mutta sulla oli kuitenkin pohjat aikaa joskin. No oli tietenkin jo, että, tai tietenkin, mutta oli kuitenkin. Rallycross-sarja on puolivälissään ja velin jatkaa edelleen pistejohdossa. Juhani Haapala on toisena ja Julle Asikainen kolmas. Muut ajopelit saavat väistyä, kun vuoroon tulevat Euroopan mestaruudesta ajavat rallycross-miehet. Ykkösdivisioonan A-finaaliin paalulta lähtenyt Norjan Martin Skanke pitää lähdöstä maaliin paikkansa kärjessä. Tiukan taistelun jälkeen Norjan Kenneth Hansen nousee toiseksi ja Ruotsin pää Reklund ehtii vielä ohittaa Norjan Ludvig Hunspetin, jonka toinen sija vaihtuu neljänneksi. Suomen Marko Jokisella on lieviä tekniikkamurheita auton etuperän kanssa ja hän on viides. Kakkosdivisioona voittaa Norjan Eivind Opland.